Täysistuntoviikkoa Strasbourgissa leimasi kaksi suurta puhetta. Ranskan ja Tunisian presidentin puheet. Ranskan presidentti Hollanden vierailu Euroopan parlamentissa oli jopa historiallinenkin. Se sai lisäpainoarvoa Cameronin aiemman euroskeptisen puheen jälkeen. Hänen puheensa oli melko hämmentävä ja tietyin tavoin jopa paradoksaalinenkin. Hän hehkutti Euroopan henkeä, Euroopan aika on tullut, mutta aika kuluu nopeasti, varsinkin jos päätöksenteko on niin hidasta ja jos Euroopan unionin päätöksentekoa leimaa tietty neuvottomuus, vaihtoehdottomuus ja luovuuden puute. Hän varoitti nationalismin tuomista itsekkyyden vaaroista. Hän perään kuulutti Euroopan henkiä ja eurooppalaista unelmaa, joka on mahdollisuuksien rajattomuudessa. Tieto, tiede, taide, kulttuuri, eurooppalainen eethos, elämäntapa ja mielenlaatu, jotka mahdollistavat demokratian, ne ovat Euroopan suurimpia perhekalleuksia ja rikkauksia. Tämä oli puheen henkinen ydin. Hän peräänkuulutti Euroopan vokaatiota ja missiota, Euroopan kutsumusta ja tehtävää olla demokratian esiairueena globalisoituneessa maailmassa. Mutta realiteeteistä puheen ollen hän kuitenkin korosti, että budjettisäästöt ja budjettikuri on välttämätöntä, vaikka samaan aikaan talouden kasvulle ei saa laittaa esteitä. Kuinka tämä yhtälö sovitetaan, se nähdään ensi viikon budjettineuvotteluissa, josta tulee tiukat. Nähtiinpä sekin, että oikeisto pyysi vasemmistopresidenttiä ratkaisemaan ongelman. Kerrankin parlamentti oli täynnä kuulijoita ja siellä oli tarkkoja korvia. Yhtä tarkasti kuunneltiin Tunisian presidentti Marzoukin jopa tunnelmallista ja liikuttavaa puhetta. Euroopan ja Afrikan sydämen lyönnit kohtasivat toisensa. Eurooppa, joka etsii uskoa vanhaan historiaan, joka on mahdollistanut eurooppalaisen demokratian, ja Afrikan sydämen lyönnit, joka on vasta aloittamassa tiensä kohti todellista vapautta ja yhdentymisprosessia. Mitro Repo, Strasbourg.